niin, rakkaat lapsikaiset, nyt me ollaan menossa tärkeälle Guestille Mersulla hakemaan somekissa ja sitten me haastatellaan sitä ja silleen. No niin, se olisi Juso täällä taas ja meillä on täällä somekissa. Yeah. Jep, miettikää, me ollaan tultu tänne harrastamaan suomalaista kissailua. Paitsi että somekissa ei enää kissaile, niin meitsi kissailee sitten. Mun puolesta. Niin, mä tulin tänne kissailemaan. Ja siihen, pystytkö sä selittää jotenkin lyhyesti, että kuka on somekissa? Joo, eli siis somekissahan on mun luoma sellainen kuvitteellinen hahmo. Eli mä halusin tehdä vähän niin kuin sellaisen putoushahmon. Ja somekissa on tällainen muunlainen kissa, eli hän ei ole ihminen, vaan hän kokee olevansa yhtä aito kissa kuin mikä tahansa niin. Oikea kissa. No mistä toi somekissa juttu sitten lähti? No se tuli aika silleen randomisti, eli mä olin tehnyt TikTokkeja jo niin kuin aikaisemmin ja sitten mulla oli vähän niin kuin semmoinen pienimuotoinen business, eli mä vähän niin kuin autoin yrittäjä tekee niin kuin TikTokkeja ja sitten reelsejä, eli semmoista niin kuin koulutusta. Niin sitten mä vaan keksin sellaisen nimen kuin somekissa, että mun mielestä kuulosti hauskalta ja sitten mä sain päähäni taas sen loistavan idean, että hei, mähän laitan korvat päähäni, että mä vähän niin kuin brändään itseäni ja erotun sieltä niin kuin joukosta ja sitten mä aloin tekee TikTokkeja ne korvat päässä ja siitä se sitten lähti. Että sitten ne, mitä sekavampaa juttua mä tein, niin yleensä ne sai enemmän aina niinku katseluita ja sitten tavallaan mä aloin tekee koko ajan vaan sekavimpia juttuja. No mut oliko se niin päin, että sä teit ensin TikTokin ja sitten OnlyFansin vai oliko se TikTok niinku sen OnlyFansin mainos ihan alusta asti? Ei, kun mulla oli eka TikTok ja sitten vasta OnlyFans. Ja aluksi mulla oli tosi vaikea tavallaan niinku edes ajatella, että mä olisin alkanut tekee OnlyFansia, mut sitten sitten oli vaan pakko saada rahaa jostain. No saatko sanoa, mikä on paras kissarotu? Mun mielestä on aika rasistinen kysymys. Et, siis meinaat sä oikeesti alkaa niinku rodullistaa niinku kissoja tässä nyt. Joo. Siis kaikki kissat ovat samanlaisia. Samanarvoisia. Niin, samanarvoisia, että ihmiskissat ja terianit ja kaikki kissat on samanarvoisia ja kissojen rotuerottelu, niin se on lopetettava. Ylilaudalla on ollut tämmöistä huhoa, että olisit ollut Sopsun kanssa yhdessä, niin mikä juttu tää on? Joo, Aksun kanssa seurusteltiin tossa joku aika sitten, mut meillä tuli sitten ero, että valitettavasti noi kasinojuutalaiset, niin ne niinku tuli meidän siihen suhteen väliin ja se alkoi olla ihan super niinku raskasta ja silleen tosi niinku awkward, et meijähän siis piti mennä naimisiin Kelaa. Siis mä olin oikeesti niinku, me oltiin yhdessä käyty kattoo niitä hääpukuja, sit meitsi oli niinku ostanut hääpuvun ja kaikkea, mut sit se alkoi olla silleen, että joo, että niinku, et ei toi ole niinku väärän värinen, että se hääpuku pitäisi olla niinku vihreä. Sit mä olin silleen, että what? Oikeesti, että toi on ihan niinku, että en mä ikinä nähnyt missään mitään niinku vihreät hääpuku. Ja sit selvisi, että näiden niinku joidenkin kasinotyyppien, niin niitä olisi pitänyt niinku sponssaa meidän häät ja niitä olisi pitänyt olla vihreä teema. Oli siis kaikkea ihan niinku crazy ja sit mä olin silleen, että okei. Sit se koko ajan meni niinku sairaammaksi. Sit mä olin silleen, että okei, mä en vaan niinku pysty tähän. Ja sitten se itse asiassa se hääpuku, mikä on mulla niillä videoilla niinku Juhani Sigma-Polssin kanssa, kun me mentiin naimisiin, niin se on itse asiassa se hääpuku, mikä piti olla mun ja Aksun häissä, mutta sille tuli nyt sit muuta käyttöä. Niin, ei tullut ikinä Mr. Green häitä. Joo, ai sä tiedät se Mr. Green. Totta kai mä tiedän Mr. Green. Kun mä olin ihan silleen, mikä tää Mr. Green, mä en ikinä kuullutkaan, mut sit tää kasino, tämmönen niinku kasinot hallitsivat meidän parisuhdettamme, joten siitä se oli vaan niinku kolmas pyörä meidän suhteessa, niin totta. Ei ollut silleen kauhean niin kiva. Mäkin kyllä haluun rulettihäät. Joo, tosiaan sä nyt oot sitä OnlyFansia sitten tehnyt jo jonkun aikaa, niin koetko sä, että se on jotenkin vaikuttanut sun elämään, tai miten se on vaikuttanut sun elämään? Mä koen, että se on niin kuin positiivisella tavalla vaikuttanut, tai silleen, että mä koen olevani taiteilija, ja mä pystyn tekemään noita mun taidejuttuja, silleen, mä pystyn tekemään somea, mä pystyn tanssimaan, ja tekemään kaikkia tällaisia luovia omia projekteja, ja tavallaan niin kuin, niin, ne rahat tulee sieltä OnlyFansista tavallaan, että se mahdollistaa mulle sellaisen elämän, niin kyllä mä oon tosi tyytyväinen siihen. Toki en voi täysin sanoa, että kaikki olisivat vain positiivisia puolia, mutta tässä hetkessä sopii mulle ja voin sekoilla tuolla netissä. Niin, eli positiivisena ainakin raha. Joo, totta kai. Se on aika iso positiivinen, täytyy sanoa. Mutta ei ole kukaan sukulainen vittuillu asiasta tai mitään. No ei ole vittuillu, kun mulla ei sille kauheasti ole sukulaisia. Se on niinku se hyvä puoli siinä, että ei kauheasti niinku... Mä olin myös mun papu. Totta, niin. Mä ihan silleen vaan.
Eipä kauheasti. Itse asiassa mun isä, kelle me siis, mä en ole nähnyt häntä viimeksi, mä olin 12-vuotias, niin soitettiin hänelle ja me piti tehdä TikTokki siitä, niin hän sanoi kyllä silleen, että joo, että se on ihan jotain horomaista touhua jotain. Sitten mä olin vaan silleen, että niin. Hän siis sanoo omaa tytärtään horoksi, mutta it is what it is. Mullahan on siinä akateeminen korkeakoulututkinto. On itse asiassa täältä Tampereen yliopistosta, että mulla on sama tutkinto kuin Sanna Marinilla. Vielä samasta yliopistosta, että olemme Sannan kanssa kouluttautuneita naisia, mutta luojan kiitos, en ole sille alalle työllistynyt, että kyllä koen, että musta on niinku tavallaan kaikille enemmän hyötyä ja iloa, että mä teen näitä videoita tuolla TikTokissa ja muualla, kuin sitten, että mä olisin jossain valtion virastossa leipaamassa jotain papereita. Teissä on kyllä ehkä samaa energiaa Sanna Marinin kanssa. Näytätte vähän samalta ja sitten kummatkin on kissoi. Niin tavallaan joo. Pitäis soittaa sille, että käyks joku kolmo. Totta. Se saisi kyllä näyttökertoja. Bile Ilmari siihen kolmanneksi. Jep. Pitää kysyä, pääseekö jauhojengiin. No, millaista sun mielestä oli työskennellä Sigma Bullsin kanssa? Mehän ollaan Juhanin kanssa ihan ystäviä ja meillä oli tosi kivaa kyllä kuvailla videoita yhdessä ja silleen, että me kyllä tullaan oikein hyvin toimeen. Ja Juhanin kanssa on tosi helppo tehdä yhteiskontsaa ja tosi kivaa silleen, että mulla ei ole mitään semmoista negatiivista sanottavaa hänestä. Nukkuuko Juhani oikeasti Sigma-patjalla? Joo, joo, kyllä se nukkuu siinä. Mutta silloin nykyään se sänky. Tai silleen, että se saatiin se jätekasa niin kuin sieltä heivattua helvettiin, niin tavallaan siellä oli semmoinen sänky sit. Alla. Ja silloin, joo, tai se puinen osa, ja siinä on se Sigma-patja nyt sit päällä. Pitäisikö Juhanille ostaa uusi patja? Voisihan sille yrittää, mutta mä oon yrittänyt kysellä siitä, että suostuisiko hän luopuu siitä Sigma-patjasta tavallaan, vaikka hänellä olisi uusi patja, niin mä en ole ihan varmaa, että raskiiks hän luopuu siitä. Sillä on niin kuin arvoa. Siis Sigma-patjahan on Suomen muinainen kansallisaare ja se pitää vähintäänkin laittaa tonne kansallismuseoon näytille, jos Juhani sitä ei enää käytä. Munkin kyllä täytyy sanoa, että oikeesti Juhani oli aika mukava, kun mä tapasin sen niin kuin IRL, että ei mulla ainakaan henkilökohtaisesti ole mitään sitä vastaan. Et en mä tiedä, mitä se on puuhaillut sen vapaa-ajalla, mutta mä lupasin sille, en mä tiedä, olisikohan se ollut 30 myymällä tuotteita ja se osti vaan jollain 15 €, niin se oli ihan reilua. Ja se pyysi paljon vähemmän rahaa kuin Lassi videosta. Juhani on tosi kiltti kyllä. Niin on. Hän on tosi mukava ja kiltti. Et jos mä olin vaikka Juhanin luona ja mä kävin vaihtaa vaatteet, niin hän menee niinku toiseen huoneeseen, että hän ei ollut mitenkään siis niinku ahdistava. Et ihmiset tosi usein haluaa tavallaan, haluaisin, että mä sanon jotain negatiivista Juhanista, mutta mä en vaan niinku, ei mulla ole mitään pahaa sanottavaa hänestä ja silleen, että on silleen lojaali. Jep, totta. Häntä kohtaan. Jokin tosi paljon jostain syystä oli kysytty, että pelaat sä CS, et on varmaan ikinä pelannut CS, niin. Hädin tuskin tiedä, mikä se on. Jep, joku 200 ihmistä halusi tietää, paljon sun CS-invi maksaa, mut varmaan 0 € sitten. Joo, ei oo kyllä Ei oo virtuaalisia puukkoja. Ei. Mä oon pelannut jotain Simsia joskus niin kuin back in the day, mutta se on ehkä ainoa. No joo, no sanoisitko sä, että Sigma Bullsin kanssa TikTokien tekeminen oli sen arvosta? Oli joo, totta kai. Et en mä niinku silleen kadu mitään, enkä mä tiedä miksi pitäis. Et mä en ollut tehnyt mitään laitonta ja mä en ollut tehnyt mitään pahaa. Ja mä oon vaan tehnyt hassuja TikTokkeja ja silleen, että en mä niinku silleen kadu enkä häpeä mitään, vaikka mulla tosi usein kyllä itseasiassa kysytään, että hävettääkö sua nyt nää TikTokit ja hävettääkö sua nyt tää, mitä sä oot tehnyt, niin ei hävetä. Että ei silleen, mä kyllä seison ihan noitten kaikkien mun videoiden takana, mitä mä oon tehnyt ja silleen. Miks sä sit päätit lopettaa sen somekissahahmo? No kyllä se nyt jossain vaiheessa pitää alkaa tekemään jotain niinku uutta tavallaan, että ei se nyt ikuisesti voi jatkua ja mä olin sitä ennen jo niinku miettinyt sitä, että tavallaan mä oon tosi mä pystyn tekemään tosi monipuolista sisältöä ja niin, että se tavallaan niin kuin myöskin rajaa mua ehkä liikaa, että jos mä jään siihen, mutta myös se, että mun yksi perheenjäsen, niin se tuli silleen niin kuin ihan tippalinssis, että häntä kuormittaa tosi paljon se, että kun ihmiset ei sit ilmeisesti taju sitä, että se on oikeasti niin kuin läppää tälleen, että ne tulee sit niin kuin laittaa, että oot sä kuullut mitä Elina on tehnyt nyt ja bla bla bla, koko ajan tulee niin kuin kaikki laittaa viestiä, että se, hän koki sen hyvin raskaaksi, niin se ei tietenkään ole sit tarkoituksen mukaista sillä lailla. Niin, toi on vähän kyllä ikävää, jos perheenjäsenet vedetään tohon mukaan. Ja sit väki kyllä ehkä ottaa noin TikTokit vähän liian tosissaan. Ne ei niinku taju sitä, että tavallaan kun TV:ssä on joku sarja, joku salkkarit, ne tajuu, että ne on näyttelijöitä. Mutta sit jos se on somessa, niin ne ei niinku taju sitä, että se on myös niinku näyttelijä silleen. Jengi ei niinku taju, että somessa kaikki ei ole silleen niinku totta. Ja
pitäisi mun mielestä suhtautua tosi kriittisesti kaikkea, mitä siellä niin kuin on lähtökohtaisesti. Niin joo, itsekin kyllä sanoisin, varsinkin jos se on TikTokissa, niin pitäisi olettaa, että se on täyttä kusetusta joka kerta, niin kuin ennen kuin toisin todistetaan, eikä toisinpäin. Mulla ei ollut koskaan tarkoituksena sillä lailla niin kuin vittuilla kenellekään tai näin, mutta kyllä se yksi niin kuin tarkoitus oli silleen ehkä niin kuin kyseenalaistaa tiettyjä asioita ja silleen saada vähän ihmisiä ajattelemaan. Ja se ajattelu, niin se tuntui olevan hyvin vaikeaa tosi monille, mutta mä en niin kuin arvannut, että se olisi ollut näin vaikeaa siinä vaiheessa, kun mä tavallaan tein niitä. Että siinä vaiheessa, kun mä sanon, että hei, olen synnyttänyt niin kuin pehmolelukissoja tai että mä oon syönyt mun ystävän gerbiilin, niin mä ajattelin, että okei, nyt viimeistään ihmiset tajuu, mutta ei ne silti. Niin, ei tajunnut. Mutta musta kyllä tuntuu, että tossa on se, että ne, jotka tajuu, ne kattoo sen TikTokin, ne nauraa silleen ja sitten ne vaan ohittaa sen. Mutta ne, jotka niin kuin luulee, että se on totta ja loukkaantuu siitä, niin ne on ne, jotka näkyy siellä kommenteissa. Mm. Että siinä tulee esille, että se on vähän kärjistetty mielipide sitten. Mä niin kuin, ehkä vähän väärä kuva siitä, mitä ihmiset oikeasti ajattelee niiden kommenttien perusteella. Mutta kyllähän se oli tosi hauskaa aluksi, varsinkin silloin, kun aloitte niiden tekemistä, niin tavallaan kun jengi ei oikeasti aidosti tiennyt, että onko ne totta ja näin, niin siis kyllä mulla oli tosi hauskaa, kun mä luin niitä kommentteja. Et siis ihan, mä en muista, koska viimeksi olisi ollut yhtä hauskaa silloin, että mä, joo, se oli hauskaa. Mä tykkään trollata. Pikkasen pitää provosoida aina välillä ja silleen, että siinä ei mitään vikaa. No niin, ja se kyllä veisut aika pitkälle siis rehellisesti. Niin, ja se kaikki työ on päätynyt siihen, että sä istut nyt tällä sohvalla. Niin, tämä on mun elämänsä niin kuin huipentuma. Mun urani huipentuma. Ja tässä se on pelkkää alamäkeä sitten. Mä täältä lähden pois, niin se vaan niin kuin... Se loppu siihen. No joo, no sanoisitko sä, että sä oot nyt harrastanut suomalaista kissailua sitten? No joo, ilmeisesti joo. Mitä sillä ikinä nyt tarkoitetaankaan, mutta varmaankin joo. Tilaa, jos tila tututtaa, tykkää, jos tykätytyttää, ja tarroja on vaan 19 jäljellä. Roidi, I am kiitos!